Moikka vaan kaikille ja tervetuloa tämän videon pariin. Ja kiitos kaikille kanavan tilanneille, kommentoineille ja videoista tykänneille. Eilen olin vieraana Valon Sievettärän livessä. Ihana Johanna kutsui minut sinne. Kiitos Johannalle, että kutsuit. Meillä oli hyvät keskustelut astrologiasta, ihmisyydestä, kaikesta mahdollisesta, ja Johanna myös katsoi mun astrologista karttaa ja hän on perehtynyt galaktiseen astrologiaan, joka myös mua kiinnostaa valtavasti, ja ajattelinkin, että siihen jatkossa perehdyn lisää ja sain aivan uusia tietoja ja oivalluksia omasta tähtipolustani, sielunpolustani. Kiitos vielä Johanna siitä. Ja käykää kurkkaamassa tuo live, siitä löytyy siis tallenne Valon Sievettärän kanavalla. Ja tällä videolla mä ajattelin hieman puhua Neptunuksesta, koska Neptunus on nyt vaihtamassa merkkiä tammikuun 26. päivä. Neptunus vaihtaa Kaloista Oinaan merkkiin. Ja tämä on hyvin merkittävä merkkivaihdos, koska Neptunus on hidas planeetta. Sen kierto koko eläinradan ympäri kestää 165 vuotta, eli se viipyy yhdessä merkissä noin 14-15 vuotta. Ja Neptunushan on ollut Kaloissa vuodesta 2011 lähtien. Ja nyt se vaihtaa Oinaan merkkiin ja se viipyy siellä vuoteen 2039. Ja tämä on sillä tavallaan meidän ajassa nyt historiallista, että me koetaan yleensäkin se, että Oinaan merkissä Neptunus, niin se me koetaan vain kerran elämässään, tai siis ei kerran elämässä, vaan ei edes joka elämässämme koeta sitä, että Neptunus on Oinaan merkissä. Koska viimeksi Neptunus on ollut Oinaan merkissä 1861–1874. Ja maailmassa on tapahtunut valtavasti siitä. Mutta sinä aikana oli esimerkiksi USA:n sisällissota. Ja se, milloin Neptunus löydettiin, oli vuonna 1846, jolloin tämmöinen henkiset liikkeet ja esimerkiksi spiritualismi, tällaiset liikkeet lisääntyivät. Siksi Neptunus liitetään vahvasti henkisyyteen. Myös hypnoterapiaa kehitettiin silloin ja ensimmäiset nukutusaineet keksittiin. Tämän vuoksi Neptunus voidaan myös liittää uniin vahvasti. Eli Neptunus on todellakin tällainen planeetta, jolla on hyvinkin monta puolta. Se on henkisyyden planeetta, se voidaan liittää kaikkeen sellaiseen, mitä me ei silmin voida nähdä. Se on tietyllä tavalla sellainen näkymätön maailma. Se voidaan liittää justiin uniin, tietyllä tavalla myös sellaisiin illuusioihin, todellisuudesta pakenemiseen, myös päihteisiin, mutta myöskin taiteisiin, musiikkiin, elokuviin, luovuuteen. Neptunus on vahva luovuuden planeetta. Monesti esimerkiksi tällaisilla nimekkäillä säveltäjillä on Neptunus vahvana. Ja myös sellainen herkkyys. Neptunukseen liittyy vahva herkkyys, empatiakyky, aistiminen. Jos kartalla Neptunus on
vahva, niin monesti ihmisessä löytyy sellainen tosi vahva herkkyys ja herkkyys myös aistia muiden tunteita, tunnetiloja. Siksi tällainen tietty rajattomuus liittyy Neptunukseen. Ja Neptunusta voidaan myös kuvata vähän niin kuin sellaisena sumuna, tietynlaisena usvana. Että meidän on vaikea silmin nähdä tarkasti, mitä edessä on, mutta meidän jollain tavalla pitää luottaa, että me olemme menossa oikeaan suuntaan. Ja Neptunuksen mun mielestä vahva opetus on se, että me opitaan löytämään itsestämme se sielullinen herkkyys ja näkemään, mikä on se meidän oma polkumme. Neptunus liitetään vahvasti myös vesiin, maapallolla ja meriin. Meret, vedet ja sitä kautta mä liittäisin sen myös tietyllä tavalla tunteisiin. Sehän hallitsee kalojen merkkiä. Ja se on ollut nyt tosi vahvana siellä kaloissa. Se on vielä tällä hetkelläkin siellä kaloissa 29 astetta. Ja varsinkin nyt viime vuoden lopulla tuntui, kun se perääntyi siellä kaloissa, että tällaiset hyvin voimakkaat tunneteemat tuli esiin. Se jollain tavalla nosti pintaan sellaisia hyvin syviä tunteita ja kaikkea sitä piti käydä läpi vielä. Ja ehkä se vielä jatkuukin. Neptunuksen herkkyyteen voi liittyä tietyllä tavalla just se rajattomuus ja siksi on hirveän tärkeää, jos kartalla on vahva Neptunus, oppia suojaamaan itseään ja ehkä ymmärtämään esimerkiksi tunteissa, että mitkä on niitä mun tunteita ja mitkä on toisten tunteita, eikä imeä kaikkia itseensä, koska se voi olla semmoinen neptunusmainen herkkyys. Ja se vie sitten taas liian syviin vesiin. Kauneimmillaan Neptunus on just sellaista henkisyyttä, johon kuuluu empatiakyky ja myötätunto. Ja jollain lailla mä liitän sen myös sellaiseen universaaliin rakkauteen, sellaiseen, että me ymmärretään, että me ollaan kaikki yhtä. Me ollaan yhteydessä toisimme energioiden välityksellä, kvanttikentän välityksellä. Ja me ollaan kaikki lähdetty jostain samasta lähteestä. Sitä mun mielestä Neptunus tietyllä tavalla haluaa tässä ihmisyydessä myös opettaa. Että me ei olla toisistamme erillisiä, me ollaan yhteyksissä toisiimme. Ja siksi on hirveän tärkeää ymmärtää, että se meidän energia, se vaikuttaa myös muihin. Jollain tavalla mä liittäisin myös meditaation Neptunuksen energiaan, eli semmoisen hiljentymisen ja oman virtauksen, sielullisen virtauksen lisäämisen. Se antaa sellaista tiettyä rauhaa, kun sä opit tunnistamaan, millainen energia sussa virtaa. Ja että se on sitä oikeasti virtaavaa energiaa ja sehän on meissä jokaisessa. Se on se henkisyys. Siihen liitetään jollain tavalla nykypäivänä mystisyyttä. Mutta mystisyyteen tietyllä tavalla mun mielestä liittyy pelko. Eli ei ehkä ihan tunnisteta, mitä se henkisyys on. Joiltain piireiltä esimerkiksi astrologiaan liitetään tietty mystisyys ja liittyy pelkoja joissain piireissä, koska ei ehkä ymmärretä, mitä se astrologia on ja mikä sen tarkoitus oikeastaan on. Itse lähdin astrologiaa opiskelemaan tai
oikeastaan jo aikoinani kiinnostuin siitä ihan sillä, että halusin selvennystä mun omaan elämän kaareeni, joka on ollut hyvin moninainen, jossa on tapahtunut valtavasti kaikkea. Ja sitä kautta itsetuntemuksen lisääntyminen, se oli jollain lailla se mun ajatus astrologiasta. Ja sitähän se on tehnytkin aivan valtavasti. Mutta se on tuonut tietynlaista myös varmuutta, koska sieltä astrologian kautta on voinut alkaa näkemään ne kaikki puolet itsessään ja toisaalta myös niitä lahjoja, mitä on itsessä, mitä on ehkä painanut alaspäin, mitä ei ole tunnistanut itsessään tai jollain tavalla ei ole halunnut nähdä itsessään. Siksikin astrologia voi olla todella hyvä työkalu sellaisen oman voiman löytämiseen. Ja Neptunuksesta vielä, jos mietitään, niin Neptunus tosiaan nyt siirtyy sinne Oinaan tulienergiaan. Ja tietyllä tavalla tämäkin nyt liittyy siihen, että mä ajattelisin niin, että me voidaan löytää niitä henkisiä työkaluja enemmän ja enemmän, uusia keinoja vahvistaa sitä henkisyyttä meissä. Nykymaailma, joka on rakennettu paljon materiaan ja tähän näkyvään maailmaan, niin alkaakin ehkä muuttua. Alkaa tulla uusia tapoja aistia, ehkä uusia tapoja ajatella ihmisyydestä. Energiahoidot, täydentävät hoitomuodot saattaa lisääntyä. Me voidaan tehdä rakenteita, joissa näitä voidaan harjoittaa. Ehkä jopa niissä rakenteissa, mitä meillä nyt on, aletaan enemmän käyttää semmoista neptunumaista luovuutta, taidetta. Niin kuin mä ainakin haluaisin visioida, että esimerkiksi kouluissa juuri se semmoinen neptunusmainen luovuus, musiikin käyttö. Miksei joskus jopa meditaatio voisi niin kuin alkaa ihan kouluissa, että lapset jo oppisivat siihen keskittymiseen, hiljentymiseen ja löytäisi sieltä kautta sitä omaa voimaansa. Tällaisia ajatuksia mulla on Neptunuksesta. Tosiaan Saturnushan seuraa Neptunusta sinne Oinaaseen helmikuussa ja ne tekee sen yhtymän 20. helmikuuta siellä Oinaassa 0 astetta. Ja tämä on kaikki hyvin sellaista historiallista aikaa. Oinas, vahva tulienergia, uudet alut, uusien alkujen aikaa ja jollain tavalla sellaista rohkeaa aikaa visioida, ajatella vähän just boksin ulkopuolelta, varsinkin nyt kun meillä vesimiehen aika lisääntyy, niin siihen liittyy vahvasti olla rohkeasti ja aidosti juuri se originelli, joka olet ja voit ajatella juuri ihan boksin ulkopuolelta, unohtaa ne vanhat rajoitteet ja ajatella vähän eri tavalla myös näistä teemoista, ihmisyydestä. Sellaista ajattelua mä toivoisin lisää ja toisaalta mä toivoisin myös, että meillä tulisi lisää sellaisia pieniä yhteisöjä, jos me voitaisiin jakaa näitä ajatuksia, me voitaisiin kehittää sitä henkisyyttä yhdessä. Siksi mä olen kokoamassa nyt tällaisia keskusteluryhmiä, työpajatyyppisiä ryhmiä. Ja jos asut Lahden seudulla tai haluat tänne Lahteen tulla, niin meillä alkaa helmikuussa 8. päivä ryhmä, jossa on vielä pari paikkaa vapaana. Kokoonnutaan 4 sunnuntaina. Ja siinä saat tietoa ihan astrologian perusteista,
myös omasta syntymäkartastasi, kartan rakenteista, planeetoista, aspekteista. Ja me otetaan eri teemoja, myös kuunsolmuja, synastriaa. Niin tämä on nyt aivan pilottiryhmä, pilottihintaan. Niin jos vähänkin kiinnostaa, laita sähköpostia terapiastella1@gmail.com. Ja mä haluaisin laajentaa tätä nyt myös ihan tällaiseen verkossa käytävään ryhmään, koska tiedän, että teitä on siellä ympäri Suomea, kaikki ei Lahteen pääse, niin musta olisi myös ihana ihan verkon välityksellä jakaa tietoa astrologiasta, keskustella siitä, nähdä eri näkökulmia. Ja myös tähän ryhmään sisältyisi se juuri sinun karttasi tutkiminen. Koska mun mielestä se oman kartan tutkimisesta se astrologian tietämys lähtee. Ja siitä se alkaa laajeta ja laajeta. Ja astrologia on niin valtavan laaja alue, että voi olla, että tämä kevät on nyt sitä alkusysäystä ja katsotaan mitä tästä vielä poikii. Laittakaa sähköpostia, jos tällainen ryhmätoiminta kiinnostaa ja saatte lisätietoja. Kiitos valtavan paljon, kun ootte siellä. Ja jos katsotte näitä mun videoita, mutta et ole vielä tilannut kanavaa, niin laita kanava tilaukseen, niin näkyvyys vähän lisääntyy täällä YouTubessa. Kiitos kaikille, jotka ootte siellä ja kommentoitte. Mä oon saanut ihania kommentteja ja mä olen jokaisesta tosi onnellinen. Kiitos. Mä sain eilisessä keskustelussa ehkä vahvistusta tähän kaikkeen ja siksi mä aion tätä jatkaa. Ja koen, että olen omalla polullani ja haluan myös auttaa teitä kaikkia muita löytämään sen oman polkunne. Ihanaa kun ootte siellä ja palataan seuraavalla videolla. Moikka!